Ei, ja sinä olet nyt siellä kaikkein pyhimmässä, eli konttorin, monen konttorilaisen mielestä se tärkein vakassi, eli pääkassan koppi. Mutta pystyisitkö vähän avaamaan sitä, että minkälaista taitoa on entisaikojen pankkilaisilta vaadittu, eli mitä piti osata, jotta pääsi pankkiin töihin? No, kysymys on kyllä erittäin hyvä ja mielenkiintoinen, tosiaan silloin aikojen alussa, tai sanotaan näin, että suomalaisen pankkitoiminnan aikojen alussa naisia ensinnäkin alettiin rekrytoida pankkiin 1870-luvun puolenvälin paikkeilla. Mutta ne pätevyysvaatimukset eivät tietenkään riippuneet sukupuolesta, vaan tämmöisiä yleispäteviä pätevyysvaatimuksia oli ensinnäkin, että piti olla hyvä maineinen ja luotettava. Toinen pätevyysvaatimus oli se, että vaadittiin kielitaitoa. No, minkä takia vaadittiin kielitaitoa? Yhdyspankki oli alusta lähtien hyvin kansainvälinen pankki, ja pankki oli tehnyt sopimuksia ulkomaille, muun muassa Berliiniin, Lontooseen, Pariisiin, Tukholmaan. Ja tämän vuoksi vaadittiin sitä kielitaitoa. Ruotsi, joka siihen aikaan oli pankkikieli noin pääasiassa, niin sen lisäksi piti sitten osata saksaa, englantia, ranskaa, venäjää. Suomi tuli jossain sitten siellä aika lailla kaukana perässä. Niin suomi taisi tulla oikeastaan tärkeäksi kieleksi vasta siinä vaiheessa, kun kansallispankki oli. Kyllä vaan, kyllä vaan. Eli 1890. Kyllä. Mutta sitten yksi sellainen pätevyysvaatimus, joka tietyllä tavalla on varmaankin monelle vähän myöskin semmoinen klisee, niin on se, että piti olla hyvä käsiala. Mutta se piti ihan kirjaimellisesti paikkansa. Nimittäin oikeastaan kaikki, siis kirjanpito, vastakirjojen täyttö, kaikki tehtävät, missä tarvittiin merkintöjä, tehtiin käsin. Ei ollut mitään koneita. Laskukoneet, kirjoituskoneet ja muut välineet alkoivat yleistyä vasta 1900-luvun alkupuolella. Ja sen takia niin myöskin se hyvä käsiala niin oli sitten yksi näistä pätevyysvaatimuksista. Kaunis käsiala kuulostaa kyllä ihan järkeenkäyvältä, mutta se mikä minua nyt tässä hieman mietityttää on se, että jos pankki oli kansainvälinen ja tarvittiin kielitaitoa, niin mistä löydettiin 1800-luvun lopulla kielitaitoisia? Eihän Suomessa ollut kovin paljon koulutettuja ihmisiä vielä siinä vaiheessa. Erittäin hyvä kysymys, mutta niinpä niitä vaan löydettiin. Ja useimmiten, kun vaadittiin tosiaan sitä kielitaitoa ja piti olla vähän niin kuin sivistystäkin, niin tällaiset henkilöt löytyivät aatelisperheistä. Ja no, minkälaisen aatelisperheen lapsen pitää mennä töihin? Tietenkin sellaisen, joka on köyhtynyt. Ja yksi tämmöinen esimerkki näistä köyhtyneistä aatelisperheiden tyttäristä on Sofie Mannerheim, joka aikanaan toimi pankkialalla 6-7 vuotta. Niin hänen isoveli, Greve Carl Mannerheim, hän oli myöskin pankissa. Kyllä vaan. Hän oli tämän Pohjoismaiden osakepankin Helsingin konttorin Kyllä. johtaja, mutta joutui valitettavasti maanpakoon Bobrikovin aikaan ja siihen loppui hänen pankkiuransa. Joo, ja Sofie Mannerheim taas puolestaan sitten omistautui tänne terveydenhuoltoalalle. Niin. Mutta se, että tuossa jo mainitsit, että esimerkiksi Sofie Mannerheim tuli, eli nainen tuli jo pankkialalle 1874 mun mielestä Suomessa, mutta mitä tarkoittaa tämä pankkineiti? No, pankkineiti on varmasti useimmille naispuolisille pankkilaisille niin vähän semmoinen, voisi sanoa, että jopa kirosana, mutta sille on ihan oikeasti historiallinen perusta. Selityksiä on itse asiassa kaksi. Toinen liittyy sen aikaiseen yhteiskuntaan. Eli jos ajatellaan sitä yhteiskuntaa, mennään semmoinen 100-150 vuotta tästä taaksepäin, niin yhteiskunnan paine osui mieheen sillä tavalla, että mikä mies on sellainen, joka ei vaimoaan elätä. Ja tämän vuoksi oli enemmän kuin sääntönä se, että pankissa sai työskennellä kun oli neiti, mutta avioiduttuaan piti sitten erota pankin palveluksesta. No, toinen syy tämän yhteiskunnallisen paineen lisäksi oli lainsäädäntö. Eli meillä oli itse asiassa kaksi tämmöistä merkittävää lakia, jotka sääteli
sääteli omaisuus- ja velkasuhteita ja sen lisäksi naimiskaari. Ja näistä kahdesta laista oli lopputulemana tällainen käsite kuin edusmiehisyys. Edusmiehisyys tarkoittaa sitä, että suhteessa mieheensä nainen on lapsen asemassa. Eli mies päätti kaikesta omaisuudesta, mikä tällä avioparilla. Ja hän päätti myöskin siitä, voiko nainen käydä töissä vaiko ei. Näin oli vielä noin 100 vuotta sitten. Edusmiehisyys nimittäin kumottiin vasta uudessa laissa, joka tuli voimaan vuodesta 1930 lähtien.